Moikka ja oikein paljon kiitoksia siitä, että mut valittiin vuoden 2024 yleisurheilun urheiluteon tekijäksi. Valitettavasti en nyt itse päässyt paikan päälle. Tässä hallikausi on meneillään ja tuli nyt sitten kilpailureissu, mikä meni tämän gaalan kanssa päällekkäin valitettavasti. Mutta tuo Suomen ennätys, se oli kyllä itselle semmoinen erittäin spesiaali hetki, mihin on tässä, nyt kun sitä hetki on jo kulunut, niin palannut siihen moneen kertaan. Ja se oli semmoinen, mitä ehti jo pitkän aikaa tavoitella sitä Suomen ennätystä ja moneen kertaan myös unelmoida siitä hetkestä, että miltähän se sitten tuntuisi, kun rikkoi sen Suomen ennätyksen. Ja nyt kun se viime kesänä sitten viimein tuli, niin se oli kyllä just semmoinen mahtava unohtamaton hetki, mitä toivokin. Ja samaan aikaan, kun toi oli suuri täyttymys silleen, että pitkäaikainen tavoite toteutui, niin se oli myös semmoinen, että se sytytti myös lisää paloa tähän koko urheilutekemiseen ja semmoista motivaatiota tähän, että mä pystyin tähän, mihin muuhunkin mä vielä pystyn. Että se oli siltäkin osin sitten jatkoakin ajatellen tässä paljon antanut semmoista uskoa omaan tekemiseen. Että tosiaan kiitos paljon valinnasta ja hyvää gaalailtaa sinne.